Tänään koulutuksen aiheena turvallisuussuunnistus. Kierrätte radan, jossa on 3 rastia. Rastilla odottavat ohjeet. No niin, tällä rastilla kerrataan toimintapaloilmat vastuualueelta. Jos alueelta kun saadaan ilmoitus, niin vedetään rastilla pelikuvat. Tämä monimutkaisempaahan tämä ei ole. Mitäs olet jälleen? Mekaanisi kuorsasi, niin sen jälkeen otsat kiinni, leuasta kiinni, kevyesti päällä. Kiinnostaa kengittää sen. Avaa sen ilmatiet samalla tavalla, kallistan vähän päätä taaksepäin. Kokeile kämmenet ylellä.